Tässä meillä on Suomen kansallismuseo ja siellä alkaa juuri näillä näppäimillä ulkoministeri Pekka Haaviston NATO-kynän luovutustilaisuus. Kyseessä on siis kynä, jolla Pekka Haavisto allekirjoitti historiallisen Suomen NATO-hakemuksen. Kynän ympärille kytkeytyy muutenkin mielenkiintoinen tarina, joten lähdetään nyt selvittelemään kaikkea tänne sisälle. Siinä, Pekka, se kynä on. Sä tosiaan sait tän vain hetken ennen sitä allekirjoitusta. Näin todella kävi, että toimittaja, joka tiesi, että mä oon menossa allekirjoitustilaisuuteen, niin kysyi, että onko sulla kynää sinne, sopivaa kynää. Ja mulla oli vaan sellainen ulkoministeriön muovikynä ja hän sitten tarjosi tällaisen hyvin arvokkaan näköisen kullatun kynän. No niin, ja tässä lähtee Naton pääsihteeri Stoltenbergille kirja. Sulla oli tämän kynän kanssa siinä kirjoitushetkellä semmoinen pieni haaste, nimittäin se oli väärtepäin sulla alkuun. No mun täytyy vieläkin sanoa, että mä en vieläkään tiedä kummasta päästä se kirjoittaa, että mun täytyy niin kuin katsoa tarkasti, että täältä tulee terä ulos, mutta tämähän on hyvin symmetrinen tämä kynä, että voisi ajatella, että se tulisi kummasta päästä vaan. Niin, arvoisa museon johtaja, nyt täytyy sanoa, että vieläkään varmasti päin tämä kynä pidetään, mutta tämähän on tosiaan aika samanlainen molemmista päistä, että mä yhtään ihmettelen, että kävi se. Tosiaan tämähän oli 8 euron hintainen kaupassa, nyt siitä oli joku tarjonnut jopa 1000 euroa. Mitä sä luulet, mikä hintainen se on tällä hetkellä? No en tiedä, mä luulen, että tähän liittyy siis tällainen nyt tällainen museaalinen arvo, että se on oikeastaan jo sitten hinnaton, kun se tulee museon vitriineen. Kynä on miekkaa väkevämpi. Ja tällä aforismilla nyt sitten jätän tämän kynän tähän museoon. Kiitos. Siellä tosiaan on Pekka Haavisto ja Iltalehden toimittaja, mieshenkilö ja hänen vaimonsa, puolisonsa, jonka kynä se alun perin oli. Katsokaa, miten hauskaa siellä on. On tämä kyllä uskomaton sattuma, että täällä ollaan toimittajan vaimon kynää luovuttamassa museoon. Silloin kun sulla oli alun perin se valtioneuvoston muovinen kynä, onko sulla nykyään povarissa joku hienompi kynä vai mennäänkö edelleen perinteisellä muovisella? Mennään perinteisellä muovisella kynillä, mä luulen, että ne oli just tämmöisen mä se itse asiassa taisin vaihtaa, ihan samanlainen. Eli jos tulee jotain historiallisia kirjoituksia jatkossa, niin edelleen mennään tämmöisellä? Edelleen mennään tämmöisellä, tämä on ihan päivittäinen työkynä. Tässä vitriinissä meillä on tällä hetkellä 9 kuppia, mutta huomenna tähän vitriiniin saapuu NATO-kynä. Kyllä se näyttää siinä varmasti oikein hyvältä.